Ja äänestä Kankaapää Markus, ja olen tämän meidän e-Cloudi e-sali koneisto pilvipalvelu liiketoiminta vastaava. Päivän agendalla käydään läpi, miten tämä palvelu tilataan ja minkä näköinen se on tänään. Pieniä uudistuksia tehtiin tuossa vuoden loppupuolesta ja käydään hivenen läpi, mitä asioita siellä on tänä päivänä. Eli e-salikoneisto on palvelua pilvestä. Tämä on kapasiteettipalvelu, infrakapasiteettipalvelu, jota tarjotaan Elisan tuottamasta laite- ja konesali-infrasta. Eli kotimainen palvelu suomalaisille asiakkaille, kansainvälisille asiakkaille. Ja miten tämän palvelun käytön kanssa pääsee alkuun? Tilaaminen on helppoa. Käyttöönotto on tehtävissä esimerkiksi www.esali.fi-sivuston kautta, josta voi rekisteröidä palvelun käyttöönsä. Ja rekisteröiminen tarkoittaa sitä, että mennään ja tilataan palvelu käyttöön, tunnistaudutaan pankkitunnisteella tai mobiilivarmenteella, syötetään yrityksen tiedot, pääkäyttäjätiedot, ja kun nämä on kuitattu valmiiksi, tilaajalle tulee tai pääkäyttäjälle tulee tunnukset palvelun käyttöön. Ja sen jälkeen voi uusi asiakas ottaa käyttöön 30 päivän maksuttoman demon tai vaihtoehtoisesti tuotantokapasiteettia. Ja tämän käyttöönoton aika on muutamia minuutteja. Opasteita käyttöönottoon ja demon luontiin löytyy, ja meillä on esimerkiksi tämmöisiä video-opasteita saatavilla. Vuodenvaihteessa, ennen vuodenvaihdetta tehtiin pieniä muutoksia palveluun. Isoin näistä oli tuoterakenneuudistukseksi kutsuttu muutos, eli me pudotettiin pronssikapasiteetti pois palvelusta ja yhtenäistettiin siten tämän palvelun kokemaa asiakkaalle. Ja samassa yhteydessä madallettiin käyttöönoton kynnystä, eli peruskapasiteetin määrä, kun tämmöinen virtuaalinen konesali perustetaan, pudotettiin 1 GHz CPU-tehoa, 1 GB muistia ja 10 GB levyä. Eli tämä tarkoittaa sitä, että päästiin tuommoiseen päivähintaan kuin 1 € per päivä tasolle, jolloin asiakkaat voi lähteä hyvinkin pienillä ympäristöillä liikkeelle. Ja palvelu näkyy ei pelkästään Elisa ja Appelsiin ja kanavien kautta. Me ollaan vahvasti esillä Tukkurikanavassa, Tekdatan jälleenmyyjä kanavassa. Ja meillä on suoria jälleenmyyjiä. Hyvänä esimerkkinä on nostettu tämmöinen keisi kuin Porin Satakomi, joka tarjoaa asiakkaille meidän palvelua. Omia esimerkkejä löytyy palvelukäytöstä. Hyvä esimerkki on Elisa Sopitti myymälä-konsepti. He ovat siirtyneet käyttämään kassajärjestelmissään tätä meidän virtuaalista keskitettyä kapasiteettia. Ja uusina asioina tullaan näkymään myöskin VMWaren Cloud Credit-ohjelmassa, jossa VMWare perinteisen lisenssimyynnin ohessa tarjoaa tämmöistä kredittimallin cloudikapasiteetin hankintaa, ja siellä me olemme yksi toimittaja, Suomessa ainoa toimittaja tai suomalainen ainoa toimittaja, joka on listoilla tarjoamassa kapasiteettia, mihin nämä krediitit voi käyttää. Ja mitä muutoksia varsinaiseen palvelukäyttöön tehtiin vuoden loppupuolesta, niin tämä tilaus Wizardi muutettiin asiakasystävällisemmäksi, eli kun kapasiteettia tuolta hallintaportaalista lähdetään luomaan, Create Virtual Data Center -toiminnolla käynnistyy tämmöinen tilausvisardi. Ja tässä tilausvisardissa ensimmäisenä voi valita sen, että
mitä konesali tasoa otetaan käyttöön ja tänne konesalin voi heti nimetä. Eli ei tarvitse erikseen jälkeenpäin lähteä nimeämään, vaan sen voi tehdä heti tässä haluamakseen. Ja tilattavissa on tosiaan demo, hopea ja kultasalivaihtoehdot. Toi demo poistuu sitten ensimmäisen käytön jälkeen tuosta listalta automaattisesti. Eli uusille asiakkaille demo näkyy siinä ensi vaiheessa ja tosiaan se tarjoaa sen 30 päivän maksuttoman käytön. Ja kun tätä Wizardia käyttää, niin tähän uutena asiana tuotiin suoraan nämä VM-template-pohjaiset luontimahdollisuudet. Eli jos haluaa hyödyntää näitä valmistempleittejä, niin tästä suoraan Wizardista voi valita haluamansa templatein ja ottaa sen käyttöön. Aikaisemmin tämä on pitänyt tehdä sieltä vCloud Directorin puolelta template-katalogin kautta. Ja kapasiteettivalinnoissa on nyt näkyvillä kaikki levytasot ja taierit ja myöskin tämä lähtötaso sille levykapasiteetille voidaan valita. Eli aikaisemmin se on ollut sitä taier kolmosta, mutta nyt voi valita, että mikä on tämä lähtöönottotaieri. Ja sitten tämmöinen huomioitu asia, että kun noita templeittejä valitsee, niin tämä Wizardi ehdottaa suoraan sitä minimikapasiteettia, minkä se templeitti vaatii. Eli jos haluaa hyödyntää templeittejä, niin tavallaan tämä on myöskin älykäs toiminnallisuus. Eli kapasiteetti seuraa sitä valintaa. Eli tämä Create Virtual Data Center -luonti on tehty helpommaksi ja asiakasystävällisemmäksi. Tässä vuoden vaihteessa me ollaan viemässä myöskin palvelutason muutosta tuotantoon ja tämä palvelutason muutos liittyy tähän uuteen tapaan myydä näitä meidän virtuaalisia konesaleja. Eli SLA päivitetään vastaamaan sitä tuotetta, joka nyt on myynnissä. Me jonkin verran tiukennetaan tätä SLAta, eli mittauspiste siirtyy nyt lähemmäs todellista, eli mittauspiste siirtyy tuonne virtuaaliseen koneeseen, aikaisemmin mitattiin levyjärjestelmään. Ja nyt mitataan tunnin välein korkeinta latenssia, aikaisemmin tehtiin 2 tunnin keskiarvo. Ja sitten näissä niinku SLA-ylityksissä tiukennettiin ja tuotiin mukaan kaikki levytasot mittaukseen. Eli tehtiin merkittävä muutos ja tiukennettiin SLAta ja osin tässä taustalla vaikutti se, että jonkin verran asiakkaalta oli tullut palautetta, että halutaan tätä SLAta tiukentaa tai halutaan SLAta sen mukaan, mitä se bisneskriittisyys vaatii. Ja tässä me ollaan vastattu asiakkaiden pyyntöön. Hallintaportaaliin tuotiin uusi statistiikka, eli meillä on SLA-toteumat ollut siellä näkyvissä, on näkynyt tilaus- ja audit-historia, meillä on näkynyt laskutushistoria, mutta tuotiin myöskin tämmöinen VM-statistiikka näkyville, jossa on mahdollista seurata virtuaalipalvelin kohtaisesti päivä- ja tuntitason toteumia eri mittaroinnista. Eli tuo, mitä siellä näkyy, kun menee tuonne VM-statistiikkaan, niin siellä on CPU-käyttöön liittyvää tietoa, eli keskiarvo, minimi ja maksimi, megahertsitoteumat. Sitten on muistin käyttöön liittyvät samat keskiarvo, minimi ja maksimi, megatoteumat. Sitten on levyn käyttöön liittyvät levy IO-latenssit, operaatiot ja siirrot, eli hyvin tarkkaa tietoa siitä, että miltä se VM kohtaisesti näyttää. Eli hallintaliittymästä voi valita kuukausiajanjakson, päivän, konesalin ja palvelimen ja sieltä sitten saada statistiikkaa.
Eli tämä antaa hyvän näkymän siihen, että miten palvelu on suoriutunut sen virtuaalipalvelimen näkökulmasta ja minkälaista kuormaa siellä palvelinkohtaisesti ajetaan. Ja miten sitten taas tietoa ja dataa käytetään taustalla. Muita muutoksia tässä vuoden vaihteessa on ollut vCloud Directorin päivitys, ja tämä on tuonut mukanaan pieniä hyviä uudistuksia, eli selain käyttö on parantunut, eli tuolla vCloud Directorin puolella ollaan saatu muun muassa tuki tuolle Google Chromen käyttämiselle. Ja sitten näiden VMware-appien uploadit suoraan on mahdollista tehdä tuonne VDC:hen. Eli tämä on hyvä uudistus ja ei tarvitse mennä tuon template-katalogin kautta. Ja resursseja on mahdollista lisätä nyt lämpimään virtuaalipalvelimeen. Tämä on hyvä uudistus. Ja tämmöisiä pieniä muita selain käyttöliittymän parannuksia. Niitä on liuta saatavilla, tämmöisiä pieniä yksityiskohtaisia parannuksia, ja näistä voidaan tarvittaessa kertoa lisää, ja niistä löytyy muun muassa tuolta VMwaren sivuilta tarkempaa tietoa, mutta vCloud-liittymää on paranneltu. Ja mistä saa päivitettyä tietoa palveluun liittyen? Meillä tietenkin on tuolla hallintaportaalisivustolla wiki ja FAQ, jossa on asiakkaiden esittämiä kysymyksiä ja niihin vastauksia. Eli kun kirjautuu tuonne admin.ecloud.fi-sivustolle ja menee sinne support-osioon, sieltä löytyy palvelun wikiä. Siellä on hyvää materiaalia käyttöönottoon ja ylläpitoon ja hallintaan. Nämä webinaarit on saatavissa verkosta tuolta Elisan webinaarisivuilta, ja webinaareihin voi livenä osallistua, ja tallenteet on sieltä nähtävissä. Ja sitten meillä on asiantuntijablogi, eli koneisto.blog.appelsiini.fi, jossa on paljon erilaisia ohjeita ja opastuksia palvelun käyttöön, eli sieltä löytyy esityksiä ja tallenteita ja opasteita. Eli tässä vaiheessa, jos haluaa esittää kysymyksiä, nyt on muutama minuutti aikaa kysymyksille. Ja sinne kysymykset voi kirjoittaa tänne chattipuolelle. Joo, ei näytä ainakaan nyt kysymyksiä tulevan. Että tietysti itse voisin tässä vielä kysyä, että vaikka varmasti suurin osa osallistujista onkin konkareita ja tämän asian, että itse tämä e-sali ja e-cloudi on niin kuin tuttuja, mutta jos niin kuin Markus, sinun pitäisi nyt kiteyttää kahdella kolmella asialla vielä niin kuin tätä, että miksi kannattaa niin kuin siirtyä virtuaaliseen, niin mielestäni sen voisi tässä vielä lopuksi nyt nostaa kertaalleen, että minkälaisia niin kuin asiakas esimerkiksi niin kuin keissejä on ollut sinulla, missä on asiakas sitten päätynyt tähän virtuaaliseen konesaliympäristöön. Joo, virtuaalinen konesaliympäristö toimii hyvin monenlaisissa käyttötarkoituksissa, ja se, mihin tämä soveltuu hyvin, on tietenkin erilaiset pienkehitys- ja hiekkalaatikkoja, tämmöiset tuotekehitysympäristöt. Mutta ei ole pelkästään tämmöistä muusta tuotannosta eristettyä, eli meillä on paljon asiakkaita, jotka ajaa bisneskriittistä tietoa täällä pilvessä, ja se pilveen, kun me esimerkiksi pystytään tarjoamaan erilaisia palvelutasoja, niin asiakas voi sen bisneskriittisyyden mukaan valita sen palvelutason. Ja tämä pilvi sopii kaikenlaiseen tuotantoon. Ja päivän sana on tämmöiset hybridimallin
käyttöönotot, jossa osa kapasiteetista on asiakkaan omissa tiloissa tai asiakkaan kolmannen osapuolen ylläpidossa ja osa on sitten täällä pilvessä, julkisessa pilvessä tai privaattipilvessä. Eli ei ole semmoista yksiselitteistä vastausta, että mihin kaikkiin tarpeisiin tänne on hyvin monista eri lähtökohdista otettu palvelua käyttöön. Ja tämä sopii hyvin tämmöisille mies- ja koira-startupeille ja pienille yrityksille, jotka haluaa päästä niistä palvelimista nurkissa hurisemasta eroon. Ja tämä sopii hyvin konsolidointipaikaksi, jossa yhdistetään vaikkapa jotain pieniä konesaleja, joissa on merkittävä ylläpitotarve ja investointikuorma suuri, voidaan konsolidoida, luoda tämmöisiä HA tai recovery tai backup-saitti skenaarioita. Eli pilvi joustaa, maksetaan vain siitä, mitä käytetään, ja tämä integroituu varsinkin tämä meidän palvelu hyvin verkkotasolla asiakkaan omiin konesali-infroihin. Ja itse palvelumalli on olemassa, että jos haluaa tehdä itse, voi myöskin tehdä ja hallita itse.